Saimaa on iso järvi, Suomen suurin järvi. Ja Saimaa taitaa olla Euroopan neljänneksi suurin järvi. Vaikka sillä on yksi nimi, niin sehän on vähän tämmöinen diffuusi. Riippuu vähän, miten määritellään, mistä salmista pannaan poikki. Sehän on tänne mieletön sokkelo, missä on toki isoja selkiä, mutta niin, sitten tämmöisiä pitkiä soiroja, lahtia ja muita. Siis miksi meille on tämä niinku aivan ideaali on? Mun mielestä se, että Saimaaltahan löytyy nyt kaikki Suomen järvikin. Niin löytyy. Saimaahan on siitä erikoinen järvi, että niin kuin tässä nyt täällä Suursaimaan alueella kun ollaan, niin tämähän on tämmöinen karu, eli oligotrofinen, vähän ravinteinen, hyvin tämmöinen niin kirkas, vähän synkeävetinen. Sitten kun mennään noita tiettyjä lahden pohjukoihin, niin sieltä tulee sitten vastaan lopuksi tämmöinen aivan äärettömän rehevä. Kaislikko, joo, kyllä, just näin. Ja sitten sehän, minkä takia tämä kaikki vesi, siis vaikka tämäkin on kirkasta vettä, niin tämä on aika tämmöistä tummaa ja se valo on sellainen kuparinvärinen tumma, niin sehän johtuu siitä, että Suomessa on, meillä on tämmöinen kallio, maaperä, aika hapan ja sitten on paljon soita. Niin tämmöisestä havumetsästä ja soilta tulee tätä humuspitoista ainetta, joka on just tämmöistä tummanruskeita, joka imee valoa aika hyvin. Ja se luontaista, ei pelkästään turveteollisuutta voida. Ei, siis nämä on ihan luontaiset semmosia. Että ne turvevauriot on sitten ihan kokonaan toinen juttu. Mutta että se ehkä tässä on merkittävä, että tämähän on itse asiassa alun perin ollut osa Itämertäkin. Tai se, mikä nykyisin on Itämeri, oli makeita vettä. Ja silloinhan Saimaa kuroutui irti tästä. Niin tännehän jäi näitä reliktieläimiä, josta yksi on muun muassa Saimaan norppa. Ja yksi maailman harvinaisimpia eläimiä, mitä niitä on reilu 300 jäljellä. Niin, joo. Ja on täällä muitakin reliktieläimiä. Esimerkiksi tämmöinen massiainen, tämä jäännehalkoisjalkaäyriäinen. Eli ne samoja, mitä me jäännehalkoisjalkaäyriäinen tai massiaisiksi sanotaan nykyisin. Niin, sellaisia laihan pienen katkaravun näköisiä, noin tuumaseksi kasvaa suurin piirtein. Nehän on semmoisia otuksia, että ne on kaloille hirveän haluttu ruokaa. Niin se on tosi paljon ravintoa. Ja se on oikein sellainen kunnon kabanossi planktonia syövälle kalalle. Mielellään syö niitä, joo. Mutta ne on semmoinen, että se vaatii happipitoista vettä ja kylmää. Se ei kestä lämmintä vettä ollenkaan. Niin, ja pimeässä mielellä. Pimeätä myöhemmin. Joo, kyllä, just näin. Me käydään tuon pyörähtämään, kun teette sen sukellus. Saas nähdä, mitä sieltä löytyy. Joo. Täällähän on tämä kotoperäinen Saimaan lohi, joka tosin ei pysty enää luontaisesti lisääntyy, koska niin kutujoet on kaikki voimalaitokset rakennettu umpeen. Ja sitten täällä on muitakin kaloja, jotka vaatii hapekasta kylmää vettä. Täällä on esimerkiksi harjusta selkävesillä. Ihan totta. Joo, ja kalastaakin porukat sitä ihan saakin silloin tällöin, taitavat kalamiehet. Että kyllä se niin kuin semmoinen tavallaan semmoista vähän niin kuin hienompaa kalastoa on myös paljon täällä. Täällähän on niin kuin fantastiset alueet hiihtää. Tai muistaakseni täällä oli jossain vaiheessa keväällä oli niin kuin ihan luistelumahdollisuudet. Tuntui, että ne oli. Joo, siis sehän on semmoinen, mikä tulee sitten, kun keväällä tulee ekat lämpimät ja jään päälle satanut lumi sulaa ja jäätyy uudestaan. Niin sitten tämä retkiluisteluhan avaa ihan uudet mahdollisuudet. Tämä jäätyy joka talvi kunnolla. Täällä pystyy liikkumaan suksilla ja muuten. Se, mikä tosin on muistettava, että tämähän on niin kuin tavallaan sisämeri, että täällä on laivoväyliä, jotka pidetään, murretaan auki talvella. Että ihan joka paikkaan ne ei pääse, ne pitää ottaa huomioon. Se, mikä tässä Roope on mun mielestä paras tässä Saimaassa, on se, kun täällä on oikeastaan kaikkea, mitä järviltä voi toivoa. Että on tällaiset valtavia selkiä, niin kuin tossakin. Sitten löytyy tällaisia hienoja altiosaaria, kallioisia, oikein semmoista niin kuin erämaata. Ja sitten toisaalta on niin kuin ihan tämmöisiä melkein lampimaisia alueita. Että tämähän on fantastinen paikka, niin kuin jos ajattelee tavallista ihmistä. Joo. Vaikka veneilyyn tai miksei vaikka asumiseen. On hienoa asua tuossa, kun 10 minuuttia, niin saa täydellisen luonnon keskellä. Niinpä. Mutta niin Saimaan saareen ei saa naista tulemaan, niin kuin Nestori Mikkulainenkin lauleskelee. Mutta että totta, nyt on syyskuun loppu, hieno päivä, ei täällä ole ketään missä. Mietin esimerkiksi kiinalaisille, jos mä esittelisin tätä ja päivässä pyöräyttäisin, niin ne ei niin 2 viikkoa nukkuisi. Ei, no se on sekaisin jo kyllä. Ja tähän on siis vielä, jos ajattelee tämmöistä niin kuin kaukoaasialaista, kiinalaista, japanilaista niin kuin kauneuskäsitettä, niin tämähän just tämmöinen tietynlainen karuus ja selkeys, niin sehän on ihan mielettömän upea. Joo. Ja sitten se just, mikä niille ihmisille on, kun niitä tämmöiseen paikkaan tuo, niin ne ei millään pysty tajua se, että sä voit ajella täällä teillä autolla ja kulkea täällä, ja sä päiväkaudessa et näe ketään. Että täällä ei ole ihmisiä missään. Se on aika hurja juttu. Että kyllä täällä saa rauhassa olla.